katsoa ja mä oon pitänyt teille, kuinka laskeudutaan. Ja laskeutuminen on about 1000 vuotta sitten keksitty laji Papua Uusi-Gineassa. Sitä on alkuasukkaat käyttänyt tosi kauan sille, jos on jyrkkiä mäkiä, niin on pitänyt päästä nopeasti ja turvallisesti alas. Niin niillä on tarvinnut laskeutua se, koska käveleminen olisi puuttunut kaloreita, mitkä oli siihen aikaan niin harvinaisia. Ja se olisi ollut muutenkin aika vaarallista kepultapyöriä, jos voi taittua nilkkaan jotain. No siis tässä äsken kuvasin teille tämän laskeutumisen kaavion. Tää perustuu siihen, että tässä on mäki, tavoitteena on tie. Ensin kiivetään puuhun, sen pitää olla tarpeeksi ohut, sanotaan semmonen hyvännäköisen naisen pohkeen paksunen puu. Kiivetään sen verran, että se rupee taipuu, lasketaan painoa alamäkeä kohti, siirrytään seuraavaan puuhun ja siitä lopulta tielle. Ja nyt meillä ei oo mitään mäkiä tässä, koska... Ootte tulis Pohjoismaiden mestari laskeutua? Joo, Antti, tuu vaan, esittele itsesi. Ei! Antti on vähän ujostuttaa, mutta Antti vähän ujostuttaa, koska Antti on tää kausi mennyt aika paljon loukkaantumisissa, mutta siis todellakin viime vuonna Pohjoismaiden mestari ja sitä edellisen vuonna oliko EM-vitonen on. Oliko sulla Antti jotain, haluatko sä sanoa? Hyvä laji tää kannattaa. Kaikki vaan rohkeasti siellä mökkipihalla harjoittelemaan. No miksi? Se teki kaupungissakin. Ja se nyt vähän... Se aiheuttaa se kummempaa hämminkin, että on siinä pihalla puissakin. No mutta... Joo, lähdetään ulos ja katsotaan miten tää homma menee. Joo, tullaan. Joo, no niin elikkä... Me ollaan täällä pihalla nyt ja tässä on hyvä esimerkki hyvästä puusta laskettu. Tietenkin oksia voisi olla ihan vähän vähemmän. Pari oksaa kannattaa olla, koska se helpottaa kiipeämistä. Mutta tommonen naisen pohkeenpaksuinen puu, toi on hyvä laskeutua, tietenkin pidempi saa olla ja aina halutaan tietenkin päästä korkeammalle ja kovempaa. Mut tässä me ei nyt voida laskeutua, koska me ollaan tässä meidän ihan tässä meidän yksikö etupihalla ja noissa kapparit katsoo, että nähdään tämmönen. Joo, näissä puissa kannattaa kiinnittää huomioon tietenkin siihen, millainen se puu on. Esimerkiksi joku vitun pihla ei siinä voi kiivetä, koska tää katkee. Koivu on hyvä, se joustaa hyvin. Ainut vaan, että näissä jossain koivuissa näissä tummemmissa, mutta tämmöset on paskaa, kun kiipeä. Nää voi tippua silmään ja sit saattaa rupea kirvelee. Mutta muuten ihan kaikki tämmöset niinku nuoret ja vetreät puut käy. Kannattaa tietenkin kokeilla itse, siinähän se sit näkee kun tippuu tuonne, mikä on hyvä puu. Eli nyt mä lähden kiipeä tätä puuta. Kannattaa heti katsoa aluksi silleen, että esimerkiksi tää reitti on hyvä. Sitten jos se lähtee taipuu, että mihin suuntaan se lähtee, kannattaako välttämättä tuota puuta päin mennä? Kannattaako joku pitu tielle, vaikka mennään joku auto alle vai mitä kannattaa? No, käydä näin. Just silleen kun huomaa, että se rupee taipuu, niin siinä pääsee. No ihan basic laskeutuminen suoritettu. Ei mitään. Tuossa on niinku just, tuo on hyvä kokeinen puu aloittaa. Ehkä tietenkin vähän pienempi ja riippuu omasta painosta. Jos on joku 4-vuotias, niin vittu tietenkään pidä lähteä kiipeämään, tuommoista on hengen vaarallista. Sitten tuossa on laski, niin tietenkin meidän firma Laskijat Oy, niin voi nostaa, jos sä painat pikkuista 30 kiloa, että sä jaksa ite kiipeä, niin me voidaan nostaa ton. Sun pitää kyllä itse jaksaa roikkua, koska siinä on mitään ideaa muuta. Joo, kiva kaikille. Ja sit vaan joka pikku nassikka vaan kotipihalla laskea. Kiitos. Miten mä haluan, että sä kuvaat mua enää? Mä haluan vaan tehdä tämän. Tosiaan, tähän vielä piti sanoa, että tässä on mun valmennettava Peikko Jesse. Mutta Peikko 19. Peikko Jesse. Sen nimi tulee siitä, kun Jesse tykkää niin paljon just luonnosta. Haluatko Jesse näyttää meille nyt yhden laskeutumisen? Joo, ja totta tosiaan tää on ensimmäinen kerta. Mutta mä oon aina halunnut opetella laskeutumista. Mistä se olisi hyvä puu? Laskeudu samaa puuta. En tietenkään. Kaikkihan tietää tietenkin myös Jessekin ties. Samalla puolella ei laskeuduta 2 kertaa, koska ei se kestä. Ja me halutaan olla myös ekologisia, jos vittu kaikki käyttäis koko ajan samaa puuta, niin et meillä olisi puit kohta enää. Tai totta. Mä oon kyllä varmaan osaa kiivetä tonne, mutta Sit vaan yrittää. Ei mitään, tässä on hyvä, jos tuleekin vaikka jotain pieniä aloittelijan virheitä, niin mä voin tästä sanoa, että mikä siinä oli niinku
Puuvalinta on aika hyvä, ei paljon oksia. Tosin toi on se vähän ehkä ohuemman näköinen kuin tää. Toi voi alkaa taipua vähän aikaisemmin. Kannattaa aina katsoa myös täältä juurta vähän silleen, että kestääks tää maan. Vittu, onks tää vaan joku muurahaispesi silleen, että se on vittu ihan paljon juurin tossa. Tosiaan, ja no lähde kiipeä. Se on ihan hyvä kyllä, ei se siitä. Tää vaatii tosiaan käsivoimia ja jalat on aika tärkeä. Tekniikkaa aika paljon siitäkin. Joo, mun se jalat. Veijä se. Hyvä. Nyt sä huomaat, että se rupeaa taipuu. Ja jos vähän ylemmäs päästä. Äläkä sit annat silleen niinku, sun pitää niinku päästä roikkuu sen puun mukana ja sä pidät koko ajan sit tolleen niinku kiinni alas asti, niin se katkee. Noniin, hyvä. Nyt se rupee Nyt se rupee taipuu. Noniin, Jesse sit vaan roikut siinä. Yritä Jesse päästä alaspäin. Ei. Okei. Poikki. No, miten tää nyt meni? No Jesse, 19. Eka kerta. Tulevaisuudessa vähän parempia suorituksia ja... No, aion kokeilla uudestaan. Laskeutuminen on kivaa. No nimenomaan laskeutuminen. Ihan vittu hyvä laji. Sä olla ymmärrä. Noin. Ei. Nyt sä teet niin oikein. Niin sulla ei jotain, haluais kysyä. Joo, eli mikä on se korkein, mistä on suoritettu laskeutuminen? Se on Suomessa semmonen haamuraja oikeastaan, koska kuitenkin lähtee silleen, että se on yli 7 metriä, se ei enää taivu. Et sen paino vittu 200 kilometriä, mutta on 2 kiipeessä. Mutta se on vähän semmonen haamuraja, just niinku penkistä 20 kilometriä. Joo, mutta me ollaan Frendin kanssa näitä laskeutumia Brasiliaan. Siellä on tämmösiä 170 metriä laskeutumia. Ihan totta. Kuulostaa nyt uskomattomalta Suomeen. 172 eri puussa, 85 puun rinteessä lasketaan. Ne on vitus muutisti, valuu hitaasti se viidakon päällä, vittu mitkä näköalat siinä samalla. Valuu se toisen latvaa. Voit kuvitella sit startut, se on jännittävä hetki siirtyä sit puussa siihen toiseen puuhun ja jatkaa rinnet alas. Se pitää olla kyllä, se on kyllä ihan laitettu semmosia verkkoja, niin kaikki kriittisempia kohtia väliin, jengi vittu ruvennut tippuille siinä. Ei tarpeeksi treeniä, lähtee heti niihin isoihin puihin, kun kannattaa olla tähän ihan kyllä niistä omista puista. Homman takaa ihan puista. Ihan puista. Vai mitä äsken? Sitten, laitan sipsit tyyliin. Joo. Ja jos se oli lähes just laskeutunut.